Hyvä on sen osa, joka ei vaella jumalattomien tavoin, ja astu syntisten teille, ja istu pilkkaajien parissa, ja löytää ilonsa Herranlaista, tutki sitä päivin ja yön. Hän on kuin puu, vetten äärellä istutettu. Se antaa Herran ajallaan, eivätkä sen lehdet lakastu. Hän menestyy kaikissa toimissaan, niin ei käy jumalattomien. He ovat kuin akanat, jota tuulee ajaa. Tekijät saavat kerran tuomionsa. Syntisillä ei ole sijaavan hurskarin joukossa. Rahjaa omiensa tietä, ja jumalattomien tie päätti tuhoon.